Terve taas. Lähdetään tänään vähän harjoittelemaan taas, niin kierrätään tänään Harvaluoto saari, niin tulee sit varmaan joku parikymmentä kilsaa. Mutta ei mitään, pistetään töpinäksi, nähdään vesillä. Onpa mukava taas tulla vähän melomaan. Kyllä tää melominen on minun mielestä on kiva juttu. Tästä pääsee ihan vähän irtautumaan kaikesta. Oikein kuvittelisi, että tässä kun melo, niin ehkä kerki jotain omia ajatuksia tuossa miettimään ja kaiken näköisiä juttuja, mutta mielestäni tässä vaan jotenkin aina kun meillä on, niin lyö pää niin tyhjää, että ei mikään ongelma paina. Jotenkin ajattelen vaan tätä matkaa ja reittiä ja seuraat ympäristöä ja joo, on se mukava. Nyt kihuttaa vettä, mutta ei se jotenkin yhtä haittaa. Pikkuhiljaa mennään eteenpäin. Jos mennään Peimarisellä, niin siellä varmaan vähän tuulee. Saadaan vähän tuntea ehkä vähän alkaa ja täytyy meillä on reippaasti, että kerkee ennen pimeää takaisin. Ei ole pari tuntia aikaa. Joo. Anneta palaa. Mennään täysin. Noniin, tältä päivältä rupeaa olemaan melomiset melottu ja puhelin näyttää, että olisi 18 kilsaa ja 2 tuntia 18 minuuttia. Että ihan hyvin. Joo. Oli ihan mukava. Paljon kaikenlaisia lintuja oli ja vähän tuulia ja vähän satetta ja
onneksi laitoin tämä kuivapuku päälle, niin pelastautumispuku. Onks meinasin, että mä olisin vaan tullut takilla, mutta onneksi en tullut, kun välillä tuli aika kaatamallakin vettä. Niin. Mut jes, pistetään homma purkkiin ja mä menen venyttelemään ja syömään jotain hyvää. Nähdään ensi videossa. Moikka!